Peruskoulun ensimmäisiltä luokilta asti on tullut tutuksi on-merkin, eli on yhtä kuin merkin käyttö. Esimerkiksi 1 plus 2 on 3 tai 5 kertaa 4 on 20. Joskus on ollut tehtäviä, joissa jokin näistä osista on korvattu kysymysmerkillä. Esimerkiksi 2 plus mitä on 6? Tähän asti näitä on ajateltu lähinnä siltä kannalta, että mitä tästä lausekkeesta puuttuu, että mitä pitäisi olla kysymysmerkin kohdalla, jotta lause olisi totta. Esimerkiksi jos taskussani on 2 euroa ja haluan ostaa hampurilaisia, joka maksaa 6 euroa, paljonko vielä tarvitsen rahaa? Tänään käsitellään uusi näkökulma nimeltä yhtälö. Tällainen lauseke, jossa esiintyy on yhtä kuin merkki, on nimeltään yhtälö. Se tarkoittaa, että lausekkeet on yhtä kuin merkin molemmilla puolilla ovat yhtä suuret. 2 plus 4 on yhtä suuri kuin 6. Yhtälöissä on se ominaisuus, että molemmilla puolilla on yhtä kuin merkkiä, voi olla matemaattisia lauseita. Esimerkiksi tämä on yhtälö. 2 plus 4 on yhtä suuri kuin 1 plus 5. Tai tämä. 3 kertaa 4 on yhtä suuri kuin 2 plus 5 kertaa 2. Tällaisella yhtälöllä vain yksinkertaisesti todetaan, että nämä lausekkeet ovat yhtä suuret. Yhtälöissä on lisäksi sellainen erikoisominaisuus, että jos molemmille puolille tehdään sama operaatio, esimerkiksi vähennetään jokin luku, yhtälö pysyy totena. Jos ensin lasketaan nämä lauseet auki, nähdään, että molemmilla puolilla on arvo 12. Nyt jos molemmille puolille vaikka lisätään 3, niin yhtälö pitää edelleenkin paikkansa. Nyt molemmilla puolilla on arvo 15. Jos molemmilta puolilta vähennetään 5, niin yhtälö pitää edelleenkin paikkansa. Jos laskut sievennetään, niin nähdään, että kummallakin puolella on 10. Mutta entä jos jokin näistä luvuista onkin tuntematon? Matematiikassa tuntemattomia ei merkitä kysymysmerkillä, vaan niitä merkitään erilaisilla kirjaimilla, joista yleisin on x. Voidaan sanoa, että x plus 2 on 6. Nyt koska kyseessä on yhtälö, tavoitteena on saada yhtä kuin merkin molemmille puolille sama lukuarvo. Pitää siis selvittää, mitä x:n paikalle pitäisi panna, jotta yhtälössä esitetty väite pitää paikkansa. Ratkaisimme tämän jo aikaisemmin, joten tiedämme, että nyt x:n paikalla pitäisi olla 4, mutta kuvitellaan, ettei me tiedetä sitä. Tämä voidaan kuitenkin ratkaista sillä tavalla, että molemmille puolille yhtälöä tehdään sama operaatio. Nyt halutaan, että toiselle puolelle yhtälöstä jää pelkkä x. Kätevintä on tehdä sellainen operaatio, joka hävittää x vierestä tuon kakkosen. Sellainen operaatio olisi tässä tapauksessa vähennyslasku. Vähennetään molemmilta puolilta 2. Merkitään tällaisella pystypalkilla oikealle puolelle, että ollaan tekemässä kakkosen vähennys. Tuloksena saadaan tällainen yhtälö. Nyt 2 miinus 2 on tietysti 0 ja 6 miinus 2 on 4, joten ja 0 ei tarvitse merkitä, joten tuloksena saadaan, että x on yhtä suuri kuin 4. Otetaan toinen esimerkki. 2 plus 3 kertaa x on yhtä suuri kuin 17. Nyt x:n tykönä on enemmänkin tavaraa, joka halutaan poistaa. Esimerkiksi poistetaan 2. Vähennetään siis molemmilta puolilta 2. Tulos on 3 kertaa x on yhtä suuri kuin 15. Seuraavaksi halutaan poistaa 3. Nyt x:ään ei olekaan lisätty mitään, joten siitä ei pidä yrittää vähentää mitään, vaan x on kerrottu 3:lla. Millä kertolasku kumotaan? Kertolasku kumotaan jakolaskulla. Yhteenlasku ja vähennyslasku ovat toistensa vastakohtia, ja kertolasku ja jakolasku ovat toistensa vastakohtia. Jaetaan siis molemmat puolet 3:lla. 15 jaettuna 3:lla on yhtä suuri kuin 5, ja 3 jaettuna 3:lla on yhtä suuri kuin 1. Ykköstä ei kertolaskussa tarvitse merkitä, joten jäljelle jää vastaus, että x on yhtä suuri kuin 5. Seuraavaksi tehdäänkin sitten kirjasta harjoitustehtäviä sivulta XYZ. Tämä opetussa siis alkoi sillä, että kerrattiin kaikille oppilaille tuttu konsepti. Sen päälle rakennettiin uusi ymmärrys, uusi näkökulma, jolla asiaa voi käsitellä. Kertaus oli lyhyt, mutta en nähnyt syytä pitkittää sitä, vaan halusin mennä suoraan aiheeseen.
Yleisesti ottaen tämmöinen porrasmalli, missä rakennetaan edellisen päälle, on varsin toimiva ja perinteinen malli. Ensimmäisellä luennolla puhuttiin tietorakenteista ja yhteyksistä. Nimenomaan näistä yhteyksien luomisista mielestäni oli kyse. Tiivistetyssä muodossa toin esille seikat, joilla annettiin uusia merkityksiä. Tämä vastasi käsitetietoa. Luennon loppupuolella tuotiin prosessitietoa. Menetelmiä, joilla yhtälöitä ratkaistaan. Miten saadaan X eroteltua yhdelle puolelle? Kumpikin oli tärkeä käydä läpi, prosessitieto ja käsitetieto. Luennon pituus tietysti oli varsin lyhyt, vain noin 4 minuuttia, ja tämä oli harjoiteltu kokonaisuus. Todellisesti oppitunnilla sitä ei tehtäisi aivan noin nopeasti. Aikaa jätettäisiin enemmän kuullun ymmärtämiselle ja pohtimiselle ja mahdolliselle kysymysten esittämiselle. Tarkoitus oli kuitenkin johdatella aiheeseen ja antaa menetelmällisiä valmiuksia harjoitustehtävien tekemiseen. Oppilaat jatkaisivat tästä harjoitustehtävien tekemisellä. Motivaatio arjen kautta oli tässä varsin lyhyt. Ja hampurilaisesimerkin tarkoitus oli lähinnä orientoida oppilaat siihen ajatteluun, että lausekkeessa voi olla tuntematon missä tahansa kohdassa, ei ainoastaan on-merkin oikealla puolella. Luennolla 5 esiintyi pointti, että siirtyminen aritmetiikasta algebraan on yksi yläkoulun kompastuskivistä. Nimenomaan tämän kompastuskiven yritin tällä johdannolla pehmentää. En ole itse asiassa ihan varma, että onko peruskoulussa opiskeltu yhtälöiden sieventämistä siinä vaiheessa, kun yhtälöt tulevat, tai siis niin kuin lausekkeiden sieventämistä siinä vaiheessa, kun yhtälöt tulee mukaan. Mä otin jotenkin se oletettuna, että esimerkiksi 2 plus pitkä kaava miinus 2 on ilmiselvästi se pitkä kaava ilman niitä kakkosia, mutta saatan tässä oletuksessa tietysti olla väärässä. Tällaiset seikat selviäisivät minulle käytännössä pitämilläni oppitunneilla. Jos opetusmenetelmäni olisi käänteinen oppiminen, niin videoni, jonka antaisin oppilaille katsottavaksi, ennen ensimmäistä kokoontumista tai ennen yhteistä kokoontumista sanotaan pikemminkin, todennäköisesti näyttäisi jotakuinkin siltä, mitä äsken näit. Samoin tekisin, jos lataisin tai tekisin aiheesta opetusvideon YouTubeen, mitä on aikaisemmin tehnytkin, vaikken kyllä tästä aiheesta. Peruskoulussa tätä menetelmää käänteisestä oppimisesta taidetaan harvemmin käyttää, ja tämä oli tietenkin selvästikin peruskoulun oppiaihe. Tähän jälkimmäiseen osioon oli tarkoitus sisältää johdannon perustelu kirjallisuuden ja luentojen perusteella. Mä yritin etsiä tästä kurssikirjasta jotain sovellettavaa ja soperrettavaa, mutta tämä osoittautui aika vaikeaksi. Mä olisin ehkä voinut lisätä johdantoni loppuvaiheelle jonkun sanallisen esimerkin. Niin olisin voinut soveltaa kappaletta matematiikka ja kieli. Mutta kun tämän luentoni päämääränä ei ollut sanallisten tehtävien ratkominen, mikä on paljon soveltavampaa, vaan toimia johdantona yhtälöihin. Yksi asia kerrallaan. Toivon siis, että tämä lyhyt viittaus luentoon numero 5 ja luentoon numero 1 toteuttaa tämän vaatimuksen ainedidaktiikan kurssin suorittamisen kannalta.